Me ollaan toiminnallinen sali, missä harjoitellaan pienryhmissä sekä ihan pienryhmätunteja. Hyvä. Tervetuloa tänne Helsinki Core Trainersille. Me sijaitaan Etelä-Helsingissä ja ollaan toiminnallinen sali. Meillä on täällä pienryhmätunteja sekä yksilöohjausta ja puhdasta fysioterapiaa. Mun nimi on Krista Kitti ja mä toimin täällä fysioterapeuttina sekä fysiikkavalmentajana. Ei muuta kuin jumppaamaan. Ensimmäisenä liikkeenä astutaan toinen jalka tänne eteen. Lasketaan kädet maahan. Uloshengityksellä kierto. Sisäänhengityksellä takaisin. Ja uloshengityksellä kierto toiseen suuntaan. Ja takaisin. Puolipolvi seisontaan niin, että nilkka ja polvi on päällekkäin. Täältä tulee toiselle kädelle paino, vasta käsi, vasta jalka ja sitten joustetaan. Pieni jousto eteen ja palauta. Dynaaminen venytys etureinälle. Hop. Enää mun hammakkarat. Ylös ja kierto. Ja ylös ja ohi. Ja katse poispäin. Sitten tulisi ilmakyykkyä vielä lämmittelyksi niin, että otat vähän lantioleveämpään haara-asennon. Varpaat ihan vähän auki kiertoon ja lähdetään menee hitaasti alas. Ja lantio ojentuu ylös. Alhaalta ja ylös. Sitten tulee askelkyykyt ja 3 eri suuntaan. Lantiolevyisestä haarasta tulee askel eteen, laajempi polvi osuu lattiaan ja etujalka työntää ylös takas keskeen. Tulee askel sivulle, polvi koukussa, polvi suorana ja työntö takas keskeen. Tulee askel taakse, takapolvi hipasee ja etujalka nostaa ylös. Ja sitten me tehdään sama juttu toista. Tulee vatsalihasliikkeenä lankku, kyynär nojassa. Hyvä lapatuki, pesku alas, vatsalihakset tiukkana ja jalat lähtee tekemään auki, auki, kiinni, kiinni. Auki, auki, kiinni. Ja seuraavaksi aktivoidaan vähän takaketjua. Mennään selin makuulle. Jalat laitetaan lantiolevyiseen haaraan. Kädet antaa lattiasta vähän tukea. Nyt kevyempi vaihtoehto 2 jalalla. Nostetaan lantio ylös. Pakarat tiukkana ja hitaasti jarruttaen alas. Ottaa hengityksen mukaan, ne tulee ulos hengityksellä ylös ja sisään hengityksellä takaisin. Sitten vähän raskaampi vaihtoehto on niin, että otetaan vain yksi jalka maahan ja toinen jalka nousee lantion mukana. Lantio pysyy täällä tasoissa ja hitaasti lasketaan alas. Yes. Sitten toinen liikepari tälle. Tehdään istumaan nousuja. Jalkapohjat laitetaan yhteen täältä. Otetaan vähän kädet mukaan heijarina pään yläpuolelta. Heijataan ja kosketaan lattiaan tänne. Hitaasti jarrutetaan alas, rullataan ja ylös. Ja pojat sekoitti mun paketti. Voi mennä. Tämähän on ihan kivaa. Ja viimeisenä liikeparina meillä olisi jännehyppy tai sitten varpaille nousu. Saa itse valita. Eli ensin tulee jännehyppy, kosketus lattiasta, hypyllä ylös, kosketus, hyppy. Ja ideana nyt niin, että on lantiolevyinen haara-asento ja kun tulet ylös, niin lantio aina ojentuu ihan suoraksi. Nyt kun tehdään pelkkänä nousuna, niin tulee kosketus, nosto, kosketus, nosto. Vatsalihasliikkeenä meillä on kierto, niin että me laitetaan jalat lattiaan, polvet saa olla irti toisistaan, kädet täällä rinnan päällä. Ja tulee kierto sivulle, hop, hop, hop. Raskaamman tästä saa viemällä kädet eteen, kierto, kierto. Ja vielä raskaamman, kun menet vähän alaspäin ja teet kierrot täällä alla. Ja katse saa mennä mukaan.